Morjens! Käytiin vaimon kanssa tuossa äskettäin karhunkierroksella. Video löytyy kanavalta. Niin siellä useampikin ihminen kyseli näistä meidän kengistä, kun me taitettiin matkaa niin sanotulla paljasjalkakengillä. Ajattelin nyt sitten kertoa, että mikä tämän ratkaisun takana on. Mä itse kans kiinnostuneena katselen vähän joidenkin varusten valintoja ja mietin, että miten ne on mahtanut ehkä päätyä niin kuin just tietynlaiseen varusteeseen. Niin nyt selvitän tässä, että miksi minä olen päätynyt paljasjalkakenkiin ja miksi ehkä teidänkin kannattaisi päätyä. Useimpia varmaan eniten huolestuttaa paljasjalkakengissä se, että miten jalat kestää. Kun on painava rinkka selässä, niin miten niin kuin kestää sitä rasitusta. Ja sitten toisaalta, että kun on teräviä juurakoita, kiviä ja muita, niin että miten niissä sitten selviää. Ja mennään näihin juttuihin ihan kohta, mutta ensin näin vähän niin kuin kerroit, mikä on paljasjalkakenkä. Et sille ei tietenkään ole mitään sellaista virallista määritelmää, mutta johon normaali järki sanoo, että mitä enemmän se muistuttaa, niin kuin ei kenkää, eli siis että mitä enemmän tuntuu, että jalka on vaan niin kuin paljaa jaloja olisi, niin sen enemmän kenkä on paljasjalkakenkä. Ja siinä on tiettyjä tunnusmerkkejä. Ensimmäinen on se, että siinä ei ole kantapääkorotusta, eli tämä pohja on tasainen. Ei siis kantapäätä nosteta siellä kengällä luonnottoman ylös. Ja sitten pohja on hyvin taipusa ja yleensä verrattain ohut. Toki riippuu kengästä. Jotkut tarjoaa enemmän suojaa, jotkut vähemmän. Ja sen lisäksi lesti on leveä, etenkin täältä varpaiden kohdalta, päkiän kohdalta, jotta varpaat voi levitä niin kuin siinä askeleen myötä niin kuin mahdollisimman luonnollisesti, ettei kenkä niin kuin purista ja väännetä huonoa asentoa. Ja neljäntenä voisi mainita sen, että täällä ei ole niin kuin minkäänlaista semmoista tukevaa pohjallista. Et pohjallinen voi ehkä olla vähän muotoiltu, mutta se ei varsinaisesti tue jalkaa. Niin ne on niin kuin semmoinen neljä piirrettä, mitä minä nostaisin eniten esiin. Ja minulla on tässä nyt useitakin eri kenkämalleja. Nämä voi vähän esitellä näitä, niin saatte niin kuin paremman tuntuman tähän. Esim. Tässä tämä on Lems Polder Boots. Näitä minä käytän enimmäkseen marjastaessa. Nämä tarjoaa aika paljon suojaa. Näissä on varsin paksu pohja. Että jos astuu johonkin terävään kiveen tai johonkin, niin ei tunnu oikeastaan missään. Ja nämä on nahkakengät, niin silleen nämä kestää hyvin sitä rymyämistä varvukossa ja muussa. Sitten mulla on tässä Freed, Mude. Nämä on minun ykkössuosikkikengät vaelluksille, ellei nyt puhuta ihan kesävaelluksista. Mutta jos on vähänkin kylmempi, niin minä otan nämä. Nämä on vedenpitävät aika hyvin tuohon läpäreunaan asti. Tai itse asiassa tosi hyvin siihen asti. Mutta nämä on tämmöiset niin kuin keinonahkasta tehdyt ja muuta. Ja siinä mielessä se on hyvä. Siis vedenpitävyys on niin kuin tässä itse materiaalissa. Siellä ei mitään kalvoa, mikä sit voisi puhjeta. Ja mikä olisi hankala tai mahdoton korjata sitten. Et se on tosi hyvä tässä. Ja kantapa on tosi hyvä. Ja tässä on oikeastaan kaikki todella hyvää. Paitsi laatu siinä mielessä, että tämä kengän pohjan liimaus tuppaa jossain vaiheessa irtoamaan tuosta keinonahasta. Ja silloin tietenkin se vedenpitävyys menee. Ja se on todella harmi. Ja se on tapahtunut kahdelle parille, mitä minä omistan. Ja sitten vaimolla on samanlaiset kengät. Ja hänelläkin on joutunut liimailemaan sitä. Ja se ei meinaa vaan niin kuin se liima niin kuin pitää siinä. Jokin siellä joko materiaali murenee tai jokin aiheuttaa sen, että jossain vaiheessa nämä alkaa irvistää täältä ja sitten se vedenpitävyys alkaa kärsiä. Ja ilman tätä niin minä voisin suositella niin kuin näitä ihan ehdottomasti. Mä nimitän näitä karhun tassuiksi, koska ne on tällaiset niin hauskat ja tämmöiset jotenkin mukavat tallustella. Mutta toi tuo semmoisen varauksen siihen, että uskaltaako näitä nyt sitten suositella. Et jos haluaa ottaa sen riskin, niin siinä tapauksessa kyllä suosittelen kokeilemaan. Sitten täällä on esim. Freedin Feldom. Tässä on enemmän tämmöistä pohjakuviointia. Ja nämä ei ole vedenpitävät. Nämä on tämmöiset, miten sanois, aika tämmöiset polkumaastokengät. Ja saa nähdä, näissä ei vielä ole tullut sitä irvistämistä noihin saumoihin. Ja tää on vähän erilaista materiaalia kuin mitä noissa muissa malleissa, niin ehkäpä tää kestää. Saa nähdä. En ole vielä pitänyt näitä kovin paljon, niin en pysty sanoa.
Sitten täällä on esimerkiksi Vivo Barefoot. Vivo Barefoot on itse se merkki niin kuin kokonaisuudessaan se brändi. Ja nämä on Raa2-set. Nämä on ihan juhlakengät. Mutta otin niin kuin esimerkiksi siitä, että kun minä en ole muita kenkiä pitänyt vuosikymmeniin, tai ainakaan yhteen vuosikymmeneen, niin mulla on tämmöisetkin. Sitten on Merrellia Excursion Club. Tätä ei valitettavasti enää tehdä. Tämä on yksi mun suosikkikengistäni. Tämä on erittäin hyvä tämmöinen niin kuin arkitennari. Ja tämä on kestänytkin. Siis nämä on yli vuosikymmenen vanhat. Nämä on minun ensimmäiset barefoot-kengät ikinä. Ja sitten näistä saa vielä jonkin verran pohjaa jäljellä. Ja nämä on todella hyvät. Semmoiset vähän mokkasinimaiset. Näissä on ihan jonkin verran kyllä iskusuojastakin. Tämä pohja on aika jäykkä, minkä takia sen tai ansiosta se on kestänyt kaikki nämä vuodet. Sitten on tämmöinen Merrill Vapor Club. Tämä on todella ohut. Tämä on ohuin varmaan näistä, mitä minä omistan. Tai ainakin seuraava voi olla, mikä näytä vielä ohuempi, mutta tämä on hyvin, hyvin minimaalinen. Ja tämä ei kestä paljon kulutustakaan, olen huomannut. Ja sitten täällä on tämmöinen kuin Skinners. Ei, nämä on ihan niin kuin sukat, jossa on vaan paksu painava pohja, jonkinlaista kumijuttua. Näitä on jonkin verran pitänyt ja oli esim. Lemmenjoella mukana niin kuin kakkoskenkinä tai siis semmoisia vedenylityskenkinä. Sen jälkeen on vaihtanut nekin vähän ohuempi ja kevyempi, mutta kuitenkin hyvin mielenkiintoista. Joo, niin kuin huomaatte, niin kenkiä löytyy monen lähtöön. Monia vaeltajia tietysti kiinnostaa vedenpitävyys. No, se löytyy jostain malleista. Vivo Barefootilla on vedenpitäviä kenkiä, useampiakin muistaakseni. Vivo on siinä mielessä minulle huono, että kun minulla on isot varpaat, leveät varpaat, pottuvarvas on ihan nimensä mukaisesti kuin pottu, niin Vivon lesti on minulle liian kapea. Ja moni on myös sanonut, mitä mieltä minäkin olen, että Vivo on myös aika niin kuin matala, siis ne on niin kuin korkeussuunnassa aika ahtaat jaloille. Mutta jos on pienempi jalka, sirompi jalka ja niin poispäin, niin Vivot on varmaan tosi hyvät kengät sit monelle. Ja muuten, niin kuin ajattelen, niin löytyy nahkasta kenkää. Minulla on nyt jalassakin yhdet semmoiset. Nämä on Freed Motukset. Nämä oli mukana karhunkierroksella. Näille minä vedin sen. Ja sitten on semmoista muoviverkkokalvokenkää. Hyvin hengittävää, nopeasti kuivuvaa. Siis vaimon kengät tunnu kuivua, ne on Vivot. Niin ne tuntui tosi hyvin kuivua karhunkierroksella. Että oli vähän kateellinen niistä, kun minun nahkakenkäni ei kuivunkaan yhtään mihinkään. Ja niin poispäin. Okei, sitten pohditaan vähän syitä, että miksi ehkä kannattaisi pitää palsjalkakenkiä. Yksi on taloudellisuus. Arkijärki ja tutkimus esittää, että mitä vähemmän ylimääräistä massaa kiinnitetään jalkoihin, niin se helpompi jalkoja nostella. Kuvitelkaa, tämmöinen yllättävä tulos on saatu. Ja näinhän se on. Energiaa säästyy, jaksaa paremmin. Ja perinteisesti on puhuttu niin kuin vaelluspiireissä, että 0,5 kiloa kengissä ylimääräistä vastaa niin noin 2,5 kiloa rinkassa. Ja tämä perustuu vuonna 1984 USA-armeijan tutkimusinstituutin tekemään tutkimukseen. Ja sitä nyt voi pohtia, että onko se nyt miten tarkka se vertaus, että se nyt vastaa just niin kuin tiettyä kilomäärää. Mutta se ei ole siinä varmaan se tärkeä juttu, vaan kunhan nyt niin kuin ymmärtää sen, että se energiasäästö, minkä kengiä voi saavuttaa, on ihan huomattava. Ja palsjalkakengät on yleensä kevyempiä, koska niissä on ohumpi pohja ja vähemmän tukirakenteita. Okei, ja toinen pointti voisi olla henkinen puoli. Tuntuu yksinkertaisesti hyvältä, kun tuntee sen maan jalkoissa alla. Ja se niin kuin ikään kuin hieroo jalkapohjaa ja sitä kautta aivoja. Näin minä sen koen. Et parhaimmillaan se on kuin paluuta lapsuuteen, että on kesäniitty ja kirmaa sitä niin kuin paljaa jaloja semmoisella lapsen riemulla. Niin minulla on parhaimmillaan sama fiilis, että ihan kun olisin taas lapsi, joka niin kuin kirmaa eteenpäin polkua, niin se tuntuu vaan hyvältä. Et jalkapohjassa on paljon hermopäätteitä ja sitä kautta varmaan se on ihan hyödyllistäkin aivoille niin kuin saada se tasapaino, aistimus ja niin poispäin. Ja uskon, että moni luontoihminen varmasti osaa myös arvostaa niin kuin tätä puolta tässä, että kun vaan niin kuin pääsee niin kuin lähemmäs sitä
maata luontoa silläkin tavoin, kun tuntee paremmin ne, sen niin kuin vaihtelun siinä jalkojen alla. Mikähän kailutus tuolla? Kuuletko? Musiikkia. Mä vihaan noita Bluetooth-kaiuttimia, ne pitäisi kieltää metsistä. Oh, niin, kolmas pointti on... Me ei vähän pasmat sekaan, alkoi ärsyttää. Kolmas pointti on turvallisuus ja semmoinen ketteryys. Perinteisesti on ajateltu, että jokin rakkakivikko vaatii tukevan nilkasta jäykän kengän. Semmoisen, jossa on paksu pohja ja niin poispäin. Mä näen, että se on nimenomaan se, missä paljasjalkakenkä loistaa. Et itse ensin vetelin joskus sokosti rinteitä ylös ja alas todella ketterästi. Siis ihan kirjaimellisesti minä loikin kiveltä toiseessa ja rinkkaselässäni. Ja en usko, että se olisi onnistunut ihan millä tahansa kengällä. Kun se itse jalkaa muovautuu epätasaisuuden ympärille, tuntee miten on pitoa, tuntee lähteekö joku kivi alta pois liikkumaan ja niin poispäin, niin se tekee sitä paljon helpompaa. Ja nilkka ei ole niin vaarassa nyrjähtää, kun pohja on ohut, ollaan lähellä maanpintaa. Miettikää vaikka jotain mennyttä muotia, teinien muotia, teinien niin kuin tuolla mekkaloi, niin spaissarikengät, 10-12 senttiä, 10-15 senttiä, mitä niissä on sitä korkoa. Samoin tolppakengät. Ja ajatelkaa, millaista niillä olisi kävellä jossain rakkakivikossa, miten helposti siinä kun jalka kääntyisi niin kuin sen pohjan yli, niin nilkka nyrjähtäisi. Ihan samahan se on korkeapohjaisella vaelluskengälläkin, mutta ei vaan niin korostetusti. Ja mitä matalammaksi se pohja laitaan, niin sen vähemmän tulee sitä ongelmaa, että jos niin kuin menee se jalka sen, niin kuin sen kengän pohjan yli, niin nilkka heti rusahtaako se vai ei. Niin siinäkin mielessä nämä on musta paremmat kuin perinteiset kengät. Ja jonkin verran tutkimustakin tuosta, että vanhuksilaisin tasapaino parantui, kun he käytti minimalistisia kenkiä, tai oli parempi niillä. Tuli vähemmän kaatumisia ja muuta. Teinit hävis, polttiasta tuli tilalle, ja sitten ihan kelvollinen vaihtokauppa. Okei, neljäs pointti on terveellisyys. Meillähän on yleisesti opetettu, ja varmasti hyvin fiksusti, että kun käytät lihaksia, niin ne pysyy kunnossa. Jostain syystä kenkiä jalkojen tapauksessa meillä on sen sijaan vuosikymmeniä niin kuin esitetty aivan päinvastasta. Meillä on sanottu, että jalkas tarvitsee pehmusteet, korotukset, pronaatiotuet, yksilölliset muotoilut pohjalliset ja niin poispäin. Että niin kuin rakenna jalallesi semmoinen peti, jossa se saa kölliä rasittumatta millään tavoin. Ei se ole niin kuin hyväksi. Et niin kuin miljoonia vuosia meni hyvin. Mutta sitten markkinamies keksi, että ei. Että sehän tarvitsee tämmöiset high-tech-kengät, jotta sun jalkas voi hyvin. Okei. Minun mielestä se on kuitenkin vähän erikoista. Ja tämä on siinä mielessä vähän hankala ajatus, että tämä vaatii auktoriteetteja vastaan käymistä jossain määrin. Ja se on jollekin ihmiseen aika hankalaa, minä olen huomannut. Että kun joku Matti YouTubesta, joka sanoo yhtä, ja sitten saattaa olla joku fysioterapeutti, joka sanoo toista, niin kumpaa uskot? No, tämän videon kannalta se ei ole niin olennaista, että kumpaa uskot, mutta minä kuitenkin kehottaisin miettiä tätä juttua, että jos ajatellaan, että käsi vaikka laitetaan kipsiin ja sitten otetaan viikkojen päästä pois, niin kuka odottaa, että käsi on aiempaa vahvempi ja hyvässä kondiksessa? Niin minkä takia sitten jalka olisi jotenkin eri asia, että jos sitä ei jopa vuosikymmeniin kunnolla niin kuin käytetä, harjoiteta, koska sille on rakennettu semmoinen yksilöllinen peti, jossa se saa niin kuin köllötellä niin kuin sohvalla. Ja et se ei rasitu niin kuin missään vaiheessa oikein. niin kuka uskoo oikeasti, että se tekee lopulta hyvää jalalle. Ja sitten se monesti menee semmoiseksi kierteeksi ja kurimukseksi, että mennään lääkärille, kun sattuu vaikka varpaaseen tai jalkapohjaan. Ja lääkäri sitten kirjoittaa tukipohjalliset ja fyssari tekee ne ja sitten se saattaa auttaakin siihen ongelmaan, siihen oireeseen. Mutta useinhan se itse todellinen syy siellä taustalla on se, että jalka on yksinkertaisesti liian heikko. Ja minkä takia se on liian heikko? No sitä ei harjoitettu. Ja tämän jos niinku havaitsee, niin sit havaitsee hyvin paljon siitä, että minkä takia kannattaa käyttää paljasjalkakenkiä.
Jonkin verran on jo tutkimusta siitä, että minimaaliset kengät parantaa jalavoimia. Esimerkiksi erässä tutkimuksessa niin sanottu plantaarifleksioliike, niin siinä voimat nousi yli 50%, kun ihmiset piti puoli vuotta minimalistisia kenkiä. Eli puhutaan semmoista liikkeestä vähän niin kuin painettaisi auton kaasupoljinta, eli semmoinen niin kuin varpaiden niin kuin ojennus. Ja sen haluan vielä sanoa tuosta, että siis se mitä meille on esitetty niin kuin siitä, miten me tarvitsemme mukaan vahvan kengän, tukevan kengän, niin hyvin iso osa siitä ei ole koskaan perustu mihinkään. Siis ei mihinkään tieteeseen. Et se on vaan semmoinen juttu, että on alettu jostain syystä niin kuin hokea näitä asioita. Kukaan ei oikein ole silleen kelannut niitä loppuun asti, että hei, mikä tämä taustalla on? Mihin tämä loppujen perustuu? Ja hyvin monesti se on se vastaus, että se ei perustu mihinkään. Minulla on itsellänikin ollut joskus tukipohjalliset. Ja ei ne auttanut. Mulla oli ongelmia isovarpaan kanssa, kun se oli vähän vammautunut aikanaan. Ja sattui ja tuntui, että se niinku pettää alta. Sitten lopulta heivasin ja pohjalliset pois. Löysin niitä aikoja nämä barefoot-kengät ja aloin juosta ja silleen rasittaa sitä varvasta, vaikka siihen sattukin alussa. Niin vähitellen se tuli kuntoon. Pohjalliset ei auttanut, mutta sitten kun niistä luopui ja alkoi kuormittaa sitä sopivasti, niin se auttoi. Ja toinen, mikä on tavallaan liittyy niin kuin näihin, niin kun barefoot-kenkien myötä aloin juosta päkiällä, koska yksinkertaisesti ilman kantapää sitä vaimennusta ei pysty juoksemaan kantapäällä, niin hävisi penikkatauti, joka vaivasi lapsuudesta asti. Se hävisi kerrasta. Siis ensimmäinen lenkki, kun tein sen päkiällä, niin penikkatauti oli tiessään. Ja tuntui vähän silloin tyhmältä, ja niin kuin silleen, että onko näin, näin hidas, etten niin kuin tajunnut tätä aiemmin, mutta joo, joskus käy näin. Ja nämä on tietysti anekdootillisia juttuja, ja ihmiset osaa kertoa näitä lisää. Jotkut on esim. Kokenut, että heillä jalkaholvi on niin kuin kohonnut ja silleen vahvistunut barefoot-kenkien käytön myötä. Ja se on sitten vaan kuulijan tehtävä miettiä, että onko nämä niin kuin laajemmin yleistettävissä nämä asiat, vai onko nämä vaan jotain vaikka sattumaa tai jotain semmoista yksilöllistä juttua. Ja toivottavasti mietitte. Sitten on tietysti syytä, että minkä takia tähän ei kannattaisi lähteä mukaan. No ensimmäinen on se, että nämä vaatii totuttelua. Ja miten paljon, niin se on yksilöllistä. Ei sitä oikein kukaan voi sanoa. Sen voi sanoa, että kannattaa lähteä varovasti liikkeelle, lisätä sitä kuormitusta asteittain ja sillä tavoin valmistaa sitä jalkaa siihen, että joskus on sitten valmis siihen rinkan kantamiseen ja muuhun pitempään taivaltamiseen. Että jos ihan kylmiltään lähtee, niin vamman riski on kyllä varmasti isompi. Ja toinen asia voisi olla se, että nämä vaatii varovaisemman askeleen kuitenkin tietyllä tapaa. Et ei voi niinku jyrätä ihan välittämättä siitä, että mitä siellä edessä on, jokin juurakko tai muu. Niin helposti siinä muuten käy niin, että sit astuu johonkin terävään ja sit vähän sattuu jalkapohjaan. Todennäköisesti niin käy joka tapauksessa. Et jossain vaiheessa etenkin väsyneenä astuu huonoon kohtaan ja sitten sit sattuu vähän jalkapohjaa. Mutta ei se yleensä ole kovin katastrofaalista. Se on vaan semmoinen pieni juttu. Ja kannattaa totuttautua. Ja saatavuus on yleensä näissä huonoja. Nämä on kuitenkin marginaalituotteita. Joutuu monesti tilaan netistä ja sitten siinä on se postimyynnin häslinki ja sen sellainen. Kestävyys ei yleensä ole samalla tasolla kuin muissa kengissä, koska yksinkertaisesti kun on niin vähän sitä pohjaa, niin siinä on sitten vähän sitä kulutuspintaa. Et ei sille oikein voi mitään. Tosin pohjamateriaali vaikuttaa tosi paljon siihen, että jotkin kengät on mulla kestänyt todella monia niin kuin satoja kilometrejä. Niin kuin esimerkiksi ne Excursion Gloves, jotka näytin siinä alussa, niin ne on kestänyt yli vuosikymmeniä. Minä olen kävellyt niillä joka kesä ja ihan huomattavan paljon. Sitten ehkä viimeinen voisi olla se, että tähän voi hurahtaa. Että voi huomatakin, että ei enää halua pitää muunlaisia kenkiä, mikä tarkoittaa sen, että sitten menee koko kenkäkaappi. Tai siis varasto niin uusiksi. Ja se maksaa. Se voi olla muutenkin rasittavaa ja muuta, mutta ei se välttämättä ole huono asia kuitenkaan, jos se tuo niin kuin henkisesti ja fyysisesti semmoista niin kuin parempaa oloa ja niin poispäin. Että
Mutta se on ihan huomattava riski, että kun kerran tälle tielle lähtee, niin sitten saattaa olla, että sille jää. Näin on ainakin käynyt monille ihmisille, jotka minä olen tähän niin kuin käännyttänyt tähän hommaan. Niin. Joo. Täällä on ihan huomattava määrä näitä polttiaisia. En tiedä, näkyykö kamerassa, mutta tarvitsen vähitellä, että siis kotia päin. Ja jatkamme sitten taas jollain muulla aiheella. No ehkä minä lisään vielä loppuun, että älkää nyt kukaan oikeasti pahastuko tästä, jos te koette, että minä nyt jotenkin dissasin perinteistä valskenkää liikaa tai jotenkin muuten. Tämä on vaan minun ajattelua, niin ei tarvitse olla samaa mieltä ja jokainen voi tietenkin tehdä ihan mielensä mukaan. Tämä on se kuitenkin, että miksi minä olen päätynyt tämmöiseen ratkaisuun ja miten minä koen tämän asian. Ja että ottakaa tai jättäkää, että ei ole niin kuin mitään pakkoa. Eikä tarvii niin kuin kenenkään pahoittaa mieltään, kun helposti se menee netissä semmoiseen niin kuin välinesotaan. Että sitten puolustetaan sitä omaa ratkaisua. Että semmoista. Okei. Palataan.